No joo, me ollaan nyt tällä perunan tutkimuslaitoksella ja tässä on tällainen perunaproteiinin tutkimuskenttä tässä meidän taustalla. Ja nyt tässä selvästi näkyykin, kun katsotaan, niin halla on ottanut kasvustoihin, eli on perunat mennyt tällä tavalla rullalle, perunan lehdet. Tässä nyt ei kovin pahaa hallavioitusta näy, että tässä nyt on oikeastaan vasta kaksi viimeistä yötä vähän vioittanut halla tätä perunaa, mutta kyllä tuolla mennään tuonne Suupohjan alueelle, Isojoki, Karijoki, Kristiinan kaupunkialueelle, joka on suurin yksittäinen tällainen perunatuotantoalue, niin siellä viikko sitten tuli jo niin paha halla, että meni ihan mustaksi kaikki kasvustot. Voi sanoa, että silloin se halla vei 50 miljoonaa kiloa Suomen perunasadosta kerta yhdessä yössä pois. Ja nyt sitten kun tuli tämä halla tässä, tai parina viime yönä ollut hallaa, niin on varmaan toiset 50 miljoonaa kiloa sitten jäänyt perunasadosta saamatta. Eli kasvu on pysähtynyt ja meillä varmaan se 100 miljoonaa kiloa nyt sitten vähemmän tuotetaan perunaa tänä vuonna, kuin mikä on tällainen pitkän aikavälin keskiarvo.